Sarja 74 kiloa, palkintojen jakotilaisuus. Siinä keskellä Jouko Salomäki, Suomi, joka loppuottelussa löi Ruotsin Roger Tallroothin 5-4 pistein äärettömän kovan ja jännittävän taistelun jälkeen. Salomäen painiperheen riemukkain hetki on käsillä. Jouko Salomäki on hetken kuluttua nousemassa kultamitalikorokkeelle. Médaille d'or, représentant la Finlande. Winner of the gold medal. Representing the Winner of the gold medal, kultamitalivoittaja Jouko Salomäki. Suomi, 21-vuotias Urmanjymin edustaja on näin korkeimmalla korokkeella. 2 vuoden takainen nuorten Euroopan mestari on kehittynyt huimaa vauhtia. Kukapa olisi etukäteen ehkä uskonut, että Jouko korkeimmalle korokkeelle täällä nousee. Tiedettiin, että hän kuuluu sarjassaan parhaaseen päähän. 6 joukkoon hänet ehkä veikattiin ilman muuta, mutta kuka olisikaan uskonut, että hän on korkeimmalla korokkeella. Mutta siellä 21-vuotias nurmolainen nyt on. Ja hopeamitali Roger Tallroth, Ruotsi. Kevään Euroopan mestarin ja nyt hopeamitali korokkeella. Ja pronssimitalin saa Romanian vuoden 1976 kultamitalivoittaja Stefan Rusu. Hän siis jälleen olympiakisojen palkintojen jakotilaisuudessa tällä kertaa pronssimitalikorokkeella. Erittäin hieno pitkä ura. Kukat käteen kaikille palkintomiehille ja maamme laulu. Ladies and gentlemen, will you please stand for the national anthem of Finland? Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, veuillez vous lever pour l'exécution de l'hymne national de la Finlande. Hyvä Suomi, hyvä Jouko, huudot kaikuvat Anaheimin hallissa. Jouko Salomäki iikuttuneena korkeimmalla korokkeella. Hän on avannut Suomen kultamitalisiin täällä Los Angelesissa. Nyt meillä on kaikenvärisiä mitaleja. Tästä on hyvä jatkaa.